On taas Kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja tämä on Alajärven seurakunnan ohjelma. Tässä jaksossa meillä on vieraana sielun hoidollisten ja varustavien aineiden kouluttaja, evankelista pastori Petri Välimäki. Siitä syystä hän on tulossa pitämään Alajärven seurakuntatalolle ensi sunnuntaina kello 13 alkaen armon parantava voima sielun hoidollista rukous- ja rakentumisseminaaria. Ja hän on myös puhumassa Alajärven kirkossa Majatalon messussa kello 17 alkaen. Eli tervetuloa Alajärvelle 19.11. ensi sunnuntaina. Mutta mennään sen pitemmittä puhetta haastattelun pariin. Ja näin saadaan haastatteluun Kotikirkon kanavalle Petri Välimäki, joka on tulossa Alajärvelle 19.10. pitämään meille seminaaria Armon parantava voima. Ja hän on myös tulossa puhumaan Majataloiltaan, niin tervetuloa Petri Kotikirkon kanavalle. Kiitoksia. Ilo tulla kanavalle ja ilo tulla Alajärvelle. Kiva kun tuut. Mitä sä kertoisit itsestäsi semmoiselle, joka ei sua vielä tunne, että kuka on Petri Välimäki? Jaha, mitähän, mistähän mä aloittaisin? No mä oon vaari. Ja sitten on isä ja on aviomies. Eli se on mulle, ne on mulle hyvin tärkeitä asioita. Mutta sitten tähän tämän tyyppiseen työhön ja palveluun on liittynyt sitten semmoinen reissu, että mulla on oikeastaan niin kuin kaksi erilaista isoa vaihetta niin kuin ammattiin liittyen elämässä. Että ensimmäinen oli, että olin ihan nuorena liike-elämässä, eli kaupallinen koulutus ja hyvinkin toisenlainen, että sanotaan, että ennen 25 ikävuotta, niin en muista, että olisi ikinä käynyt edes niin kuin hetkellisesti mielessä, että voisin joskus olla joku saarnamies tai sen tyyppinen, että pikempikin olin jopa ateistiksekin välillä itseäni kutsunut ja, tai sitten ainakin hyvin vahvaksi epäilijäksi. Ja mutta sitten omassa elämässä tapahtui toisaalta valtavan syvä kriisi, niihin liittyy lapsen kuolema ja vakava sairaus sekä itsellä että vaimolla. Ja myöskin valtavan syvä suru ja masennus, joka mursi kyllä ihan totaalisti. Mutta niissä vaikeissa askelissa niin sain myös oppia tuntemaan vapahtajan. Ja Jeesus tuli kyllä. Mä muistan, kun ensimmäistä kertaa rukoilin, että jos todella olet Jumalan poika, niin anna uskoa. Se oli tämmöinen jos-merkkinen, mutta se oli valtava yllätys, että hän antoi. Sitten seuraavat 35 vuotta onkin sitten ihan erilaisia. Mutta se lähti liikkeelle vähän sillä lailla niin kuin pienin askelin, että ensin oltiin itse asiassa kriisipalvelussa. Oltiin niin kuin apua saamassa ryhmäläisinä ja suuressa hädässä. Ja sitten jossain vaiheessa ryhmän apuohjaajana ja sitä kautta päästiin mukaan siihen koulutukseen. Ja sitten päätin vaihtaa alaa ja lähdin lukemaan Helsinkiin teologiseen tiedekuntaan yliopistoon. Ja siellä sitten myöskin tämän Helsingin kriisiryhmän ohjaajaksi ja sitten jossain vaiheessa kouluttajaksi. Sitten olin lopulta valtakunnallisen kriisipalvelun toiminnanjohtajana. Ja siinä oli semmoinen, sanotaan, että kun samaan aikaan opiskelin sitä aihetta niin kuin pääaineena yliopistossa, tai siellä käytännöllinen teologia, mutta sitten viralliselta nimeltään, mutta sitten pastoraalipsykologia ikään kuin sen käytännöllisen teologian sisällä, joka siis sieluhoitoa ja tukemista liittyy siihen vahvasti, mutta niin kuin tieteen näkökulmasta. Ja opiskelin sitä ja tein sitä käytännön työssä sitten kriisipalvelun johtajana ja kohtasin hädässä olevia ihmisiä hädässä koko aika. Ja no sitten valmistuin jossain kohtaa papiksi ja taikka teologian maisteriksi ja vihittiin papiksi ja olin sitten Lahdessa pappina ja sitten 5 vuotta ja sitten tämmöisen Perheniemen evankelisen opiston rehtorina, joka on tuommoinen sieluhoidollisiin
terapeuttisiin varustaviin koulutuksiin erikoistunut oppilaitos. Ja nyt on sitten ollut viimeiset vuodet Mission Europen evankelista, mutta jatkan edelleen sitä kouluttamista siellä Perheniemessä kyllä ja monessa muussakin eri paikassa. Ja, mutta olen niin kuin varannut, että pääsen kertomaan Jumalan armosta ja Jumalan parantavasta voimasta. Teen sitä radio ja televisio ja 10 kirjaa on kirjoitettu kirjojen kautta ja monella eri tavalla, että Suomessa ja jonkun verran muuallakin. Että elämä on, olen keskittynyt siihen, että niin paljon kuin Jumala ovea avaa, niin haluan palvella, että mahdollisimman moni ihminen voisi löytää elävällä tavalla yhteyden vapahtajaan ja saisi hänen armonsa avuksi oman elämän hätäänsä. Erittäin paljon siunausta siihen tehtävään ja tähän tehtävään, mitä teet. No, mitä ajattelet, että tuohon liittyen, mitä sanoit, että kun olit eka niin kuin kaupan alalla ja muuta, niin oliko siellä olemassa jo niitä ominaisuuksia, mitä saat tänä aikana niin kuin työssäsi käyttää? No kyllä mä koen, että sekä se kaupallinen koulutus että sitten johtamiskokemus, ja niin kyllä niistä ihan tosi paljon on ollut hyötyä sitten näissä myöhemmissäkin tehtävissä, että, ja oikeastaan jopa ihan välttämättömiäkin, että niin kuin asioiden, monennäköisen asioiden hoitamisen kannalta, ja sitten tietysti siinä on ollut paljon sitten ihan johtamistakin, kun sekä kriisipalvelussa että seurakunnassakin oli sitten aikuistyöstä vastaavana, ja sitten myöskin rehtorina tietysti, niin ihan johtamista on ollut paljon, mutta kyllä sitten muutenkin, niin mä ajattelen, että se, siinä on myös semmoinen tietty näkökulma niin kuin ihmisten tukemiseen ja rohkaisemiseen, joka on itse asiassa johtamisessa hyvin olennaista, ja mä ajattelen, että sieluhoidossa on myöskin ja ihmisten niin kuin auttamisessa olennaista löytää niin kuin se aito motiivi, mikä ihmisen sydämellä on, ja ne aidot mahdollisuudet ja se kutsumus ja siihen niin kuin tukeminen ja rohkaisu, niin vaikka ei ole esimiesasemassa siihen ihmiseen nähden, niin myös auttamisessa ne on tärkeitä asioita. Onko saanut koskaan huomata niin kuin jälkikäteen tai ehkä ihmetellä sitä, tai tämmöistäkin ominaisuutta voi Jumala työssään käyttää? No joo, toi on kyllä totta, että silloinkin kun siis ennen kuin edes ajatellut, että Jumala onkaan, tai en ainakaan kovin selkeästi tiedostanut sitä, niin nyt jälkikäteen ymmärrän, että jo tuntuu siltä, että Jumala monella tavalla valmisti jo silloin, kun ei niin kuin itse ollut mitään aavistustakaan vielä siitä. Ja nyt jälkikäteen ymmärtää sen, että näin on tapahtunut. Ja se on kyllä aika hämmästyttävää ajatella. Mutta se kuvaa sitä, että Jumala on niin paljon suurempi kuin me. Kyllä. Ja ihmeelliset on hänen suunnitelmansa meitä varten. Kyllä. Tuot seminaariin upeita näkökulmia, armo ja yhteyden parantava voima sekä rakkauden parantava voima käytännössä ja vielä Majatalon messussa elämän lähteelle hyvän paimenen kanssa. Onko sulla antaa jo esimakua siitä, että mitä näissä seminaareissa on ja tässä Majatalon illassa on tiedossa? No jos joitain asioita sanon, niin siinä on toisaalta tämmöistä niin kuin opetuksellista osuutta, ja sitten toisaalta vuorovaikutusta ja myöskin varmaan ihan rukousta. Ja mennään siis ihan käytännön tasolle myöskin siinä mielessä. Ja tietysti sitten siinä messussa on myöskin mitä upein ihana mahdollisuus yhdessä käydä Herran armopöytään. Ja siinä saamme tietää, että koko tässä kaikessa saamme uskoa siihen, että Jumala itse on meidän kanssa. Mä ajattelen, että se tuo myös auttamistyöhön myös ihan semmoisen todella erityisen näkökulman, että pohjimmiltaan niin kuin sieluhoidollisessa yhteydessä me pyritään niin hyvään inhimilliseen osaamiseen,
kuin ikinä mahdollista, myös niin kuin terapeuttisessa näkökulmassa, että voitaisiin ymmärtää ihmistä hädässä. Ja mä, esimerkiksi parissakin kirjassa on käynyt läpi kaikki Suomen merkittävimmät terapiamuodot ja yleisimmät, ja en niin kuin yhtään vähättele niitä, vaan hyvin myönteisestä näkökulmasta, että mitä ne voi opettaa meille myös sieluhoitajina. Samaten monissa eri koulutuksissa, kun koulutan, niin siinä on tämmöinen hyvin arvostava ote, että ne voivat kaikki meille opettaa. Ja sieluhoidossa on siis tämä inhimillinen, parhaimmillaan se on niin upea inhimillinen kohtaaminen, missä apu hakeva ihminen voi kokea, että hän tulee ihmisenä ymmärretyksi. Mutta silti se ei ole vain sitä, vaan Jeesus sanoi, missä kaksi tai kolme on koolla minun nimessäni, niin siinä minä olen heidän keskellään. Ja se, että me olemme ihmisiä ihmisen rinnalla, mutta hän on se varsinainen sielunhoitaja. Hän on se hyvä paimen, joka on siinä meidän kanssamme. Ja Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus. Ja se alkukielen sana agape tarkoittaa semmoista täysin armahtavaa ihmistä omana itsenään rakastavaa rakkautta. Ei ole kysymys niin kuin hänen teoistaan, hänen onnistumisistaan, suorituksistaan tai siitä, mitä maailma katsoo, vaan siitä ihmisestä itsestään. Ja mä uskon, että siihen pohjimmiltaan sisältyy kaikkein suurin parantava voima, mitä on olemassa. Ja nämä molemmat näkökulmat on tässä mukana, sekä tämä inhimillinen, että sitten se usko siihen Jumalan armoon ja rakkauteen. Ja se on varmaan semmoinen jotenkin ihmiseen sisään kirjoitettu asia, että mitä ihminen myöskin kaipaa. No kyllä se on. Se on myös siinä mielessä, että siis Jumala on rakkaus ja meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Voi sanoa, että jokaisen ihmisen sisällä on niin kuin Jumalan kokoinen tyhjä paikka. Jokaisella on kosketuskohta tähän asiaan. Se, että valtavan syvä tarve tulla rakastetuksi ja just sillä aidolla tasolla, missä tulee niin kuin omana itsenään juuri sellaisena ja siinä tilanteessa, missä on kohdatuksia. Ja Jumala rakastaa sillä tavalla, haaste on siinä, että miten me ihmisetkin voitaisiin heijastaa sitä, että se ei ole vain niin kuin pelkästään sanoja, vaan se on tässä ja nyt, että sitä voi myös kokea ja myös tuon toisen ihmisen kautta. Ja siinä tarvitaan vähän sitten ihan semmoista niin kuin taitoa ja tietämystäkin, että me voidaan ja osataan asettua lähimmäisen rinnalle niin, että hän voi kokea sitä siinä omassa elämäntilanteessa. Ja silloin se sana tulee niin kuin lihaksi, että mä saan kuulla siitä ja tietää sen, mutta mä voin myös kokea jotain siitä. Ja näitä näkökulmia varmaan opetellaan myös silloin sunnuntaina. Kyllä, näin tapahtuu. Kyllä. Ja varmaan on monta kertaa myös silleen, että se tulee se sana lihaksi myös tavallaan meidän tietämättämmekin, että osaamme rakastaa myös silleen, että emme tiedä, että ihminen kokee, että hei, tässä on jotain merkittävää, mitä toinen ihminen tekee. Kyllä, uskon näin. Ja itse asiassa tuohon liittyy tavallaan niin kuin sieluhoidollisen tilanteen. Ja mä en tarkoita pelkästään jotain muodollisia tilanteita, jossa on sovittu, että tämä on nyt alleviivaten just sieluhoito. Se voi olla ihan luonnollinen elämäntilanne, missä kohdataan, mutta se on sävyltään sitä. Mutta silloin kun me tiedämme ikään kuin olevamme menossa sellaiseen tilanteeseen, niin ihan ensimmäinen tehtävä on rukoilla. Ihan pyytää, että Jeesus tulee, hän tulee. Ja hän on meidän sydämessä ja Jumala antaa pyhän henkensä. Ja Jeesus sanoi, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Eli se ei ole hänelle mitenkään vastenmielistä, vaan hän hyvin mielellään antaa. Ja silloin me saamme niin kuin tietää, että hän on meidän kanssamme. Ja mä en tiedä, mitenköhän monta kertaa mä oon ollut siinä tilanteessa, että mä luulisin, että siis tuhansista kerroista on luultavasti kysymys näiden nyt siis jo vuosikymmeniä tapahtuneen palvelun aikana. En ole kyllä laskenut, mutta aika monta kertaa, että mä koen niin kuin itse suurta avuttomuutta hauraan pienen ihmisen rinnalla. Mutta mä luotan siihen, että Jeesus on tässä. Ja hän on. Hän on valtavan uskollinen. Kun me pyydetään, niin hän on siinä. Ja jos haluaa ajatella sitä vähän niin kuin toisella
toisesta näkökulmasta, niin voi ajatella, että se rukouksen, että anna mun sydämeeni semmoista rakkautta, että tuo toinen ihminen oikeasti merkitsee. Ja se on aikamoinen semmoinen, mitä tulee aika usein pyydettyä. Ja mä uskon, ja siinä on valtava voima. Et vaikka se on vain pisara kiinni, ja vaikka me ei tosiaan edes itse aina tiedostetakaan sitä, niin koska Jumala on siinä, niin aina kun se tulee tavalla tai toisella todeksi, niin siinä on valtava parantava voima. Ja joskus se on sitten ihan silläkin tavalla nähtävissä, että tapahtuu jotakin ihan niin, että se konkretisoituu, että ihminen saa kerta kaikkiaan suorastaan ihmeenkin kautta sen avun, tai hyvin yllättävän niin kuin muutoksen elämäänsä. Mutta silloinkin, kun me ei sitä ikään kuin nähdä semmoisena, niin uskon, että se on totta. Että hän välittää ja on mukana joka kerta. Kyllä. Upeita sanoja. Onko jotain, mikä on, kerroit tuossa vähän elämäntarinaa, niitä tilanteita, että mikä on johtanut siihen, että on tullut uskoon, mutta onko joku erityinen asia, mikä on johtanut siihen, että oikein haluat niin kuin näistä myös opettaa ja saada niin kuin kristikuntaa ajattelemaan näitä teemoja? On aika monia semmoisia asioita. Mä voisin ehkä yhden esimerkin kertoa. Siihen aikaan, kun olin kriisipalvelun johtajana, niin olin tuolla Kotkassa, oli semmoinen Kotkan kriisipalvelun 10-vuotisjuhla, ja tietysti olin sitten siellä juhlassa mukana, ja paikalliselta vastuuvetäjältä, Vitikaisen Leenalta, joka oli myöskin diakonityöntekijä ammatiltaan, niin mä kysyin, että mikä sinut saa, niin kuin, että sä teet tätä haastavaa ja tärkeää työtä päivätyönä, mutta nyt sä oot vapaaehtoisena 10 vuotta tehnyt sen ohella lisäksi vielä. Ja mikä sut saa tekemään tämän? Hän taisi olla ensin hetken hiljaa ja sitten hän sanoi, että se on ainoa paikka, mihin mä voin tuoda todella heikoilla olevalla ihmisen niin toisten ihmisten yhteyteen, niin että hän voi kokea tulevansa välitetyksi ja hyväksytyksi. Ja sillä tavalla, että hänellä on se luonteva paikka olla osa tiimiä. En nyt ihan sanoja muista, mutta tämä oli se ajatus. Ja mä ajattelin sitä ensin, että aivan upeaa, että näin on. Ja sitten mä rupesin miettimään, mutta eikö aina ole seurakunnissa näin? Että Jeesushan sanoi, että tästä teidät tunnetaan minun omikseni. Ja Raamattuna, kantakaa toisten ja kuormaa, niin te täytätte Kristuksen lain. Ja aloin kysymään eri puolilla Suomea, että onko näin, kun tulee suuri hätä, niin otetaanko sillä tavalla rakkaudessa vastaan ja voiko sen kokea. Ja aika monet ihmiset kuvasivat sitä, miten kokee jäävänsä kovin yksi hädässä. Ja ensin vähän harmitti, mutta sitten kun mä tarkemmin kyselin ja kuuntelin, niin mä huomasin, että ei se johdu siitä, että ihmiset ei välittäisi, vaan paljon enemmän siitä, että kokee, että jos mä en osaa. Että mä vaan vahingossa sano jotain väärin, että mä rikon lisää. Ihmiset pelkää, kokee epävarmuutta ja eivät uskalla. Ja sen tähden he vetäytyy ja nämä ihmiset jää yksin. Ja osa mun mission, minkä itse koin sydämessäni, niin tuli sen jälkeen se, että jos mä voin jotenkin edesauttaa sitä, että ihmiset uskaltaa ja saa varusteita ja voi rakastaa ja uskaltaa asettua rinnalle tukemaan, niin mä haluan sitä olla tukemassa ja kouluttamassa. Ja sitä on tässä nyt aika pitkään sitten jo tehty, rohkaistu siihen. Ja hyvä niin, ja onko tässä jotain konkreettista, että miten haluat rohkaista semmoista, joka todellakin miettii sitä, että en mä osaa tai mä voin sanoa jotain väärin tai muut on parempia? Ei tarvi olla psykiatri, ei tarvi olla psykoterapeutti, ei tarvi olla psykologi eikä pappi. Tietysti jos on sitä, niin se on ok, mutta ei tarvi olla sitä, vaan ennen kaikkea me ollaan ihmisiä toisen ihmisen rinnalla. Ja usein kun ei yritä mitään muuta, niin se apu onkin kaikkein paras. Ja varsinkin sitten, kun rukoilee sitä, että Jeesus todella antaa omaa sydämestä aitoa rakkautta ja antaa pyhän henkensä, niin saat luottaa, että hän antaa.
Ja sulle riittää, että sä oot ihminen, joka välittää. Ja usein kuuntelukin on jo ihan valtavan tärkeä apu, vaikka ei osaisi sanoa jotain erityistä. Mutta se siinä välittämisessä on iso voima. Uskon, että se arkakin ihminen, voi olla jopa niinkin joskus, että se arka ihminen nimenomaan onkin erityisen hyvä tuki. Just sen tähden, kun ei ihan niin kauheasti uskalla. Viimeiset tulevat ensimmäiseksi. Kyllä näin voi olla. Tässä asiassa voi erityisesti olla, koska usein se niin kuin malttava kuuntelu ja läsnäolo on niin tärkeää. Ei se, että osaisi niin kauheasti sanoa. Kyllä. No tässä ajassa kaivataan hirveästi jotain niin kuin konkreettista ja jotain, että pystyy omin silmin näkemään, omilla aisteillaan kokemaan, niin mitä sä ajattelet, että mitä Raamatun hengellinen ulottuvuus tuo sellaista, että mitä tämän maailman keinot ja välineet ei voi tarjota? Jotain sellaista verrattuna niihin, mitä voi aistellaan kokea. Aika paljon voi tuoda. Siis ensinnäkin Raamatun kokonaisvaltainen ihmiskuva on niin kuin laajempi ja monipuolisempi. Eli sen mukaan ihminen on siis fyysinen, psyykkinen, hengellinen ja sosiaalinen. Ja tämä, niin kuin esimerkiksi Tessalonikalaiskirja sanoo, että itse rauhan Jumala pyhittäköön koko teidän olemuksenne, teidän henkenne, sielunne ja ruumiinne. Ja luvataan, että hän on sen myös tekevä. Eli siinä on kysymys tämmöisestä niin kuin Jumalan parantavasta, hyvin kokonaisvaltaisesta prosessista meissä. Ja silloin kun Jeesus on meidän elämässä, niin silloin kaikkein paras ihmistuntija, kaikkein paras parantaja on hyvänä paimenena meidän, niin kuin se kaikkein tärkein apu on meidän sisäpuolella. Ja todellakin Raamattu sanoo, että hän asuu uskon kautta meidän sydämissämme. Ja kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Ja tämä kokonaisvaltaisuus siinä, se on myös asia, mihin meidät on alkujaan tarkoitettu ja luotu, ja sen tähden se on kaikkein luonnollisin apu. No sitten siihen liittyy semmoisia erityisiä asioita, mitä ei oikeastaan mistään muualta voi saada. Esimerkiksi täydellinen anteeksiantamus. Jeesus sanoi, että ottakaa pyhä henki, joiden synnitte anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Ja sitä kutsutaan absoluutioksi, kun saadaan oikein julistaa se syntien anteeksiantamus. Sen tähden, se on sama kuin Jeesus itse olisi tässä sen julistamassa, koska hän sanoi sen, että joille te annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Ja Jeesuksen verellä ristillä hän sanoi, se on täytetty ja verellä sovitti meidän syntimme. Ja nyt kaikkein heikonkin ihminen ja vaikka mitä kurjaa olisi siellä taustalla tai elämässä, mistä ei itse pääse irti, yksinkertaisesti turvautuu häneen, niin saa Jumalan edessä kaikki syntinsä anteeksi. Tulee täysin armahdetuksen rakastetuksi. Jokainen, joka huutaa avukseen Herran nimeä, pelastuu. On matkalla taivaaseen. Siinä tuli kolmas asia, mitä saa iankaikkisen elämän. Mutta sitten myöskin Jumalalla on niin kuin tarkoitus meidän elämää, että paitsi että saadaan tukea silloin, kun ollaan heikkoja ja avuttomia ja tarvitaan paljon armoa, niin lisäksi hänellä on niin kuin, itsekin koen, että vaikka silloin tuntui, kun joutui sinne hyvin syvälle, että nyt ikään kuin elämä menee tässä ohi, niin koen, että tosiasiallisesti sain sitten, kun aikaa meni, niin sain jotain valtavan arvokasta. Sain elämään tarkoituksen ja mielekkyyden. Ja oikeastaan en olisi osannut edes ajatella silloin aikaisemmin, että jotain niin arvokasta voi olla. Siis mä oon edelleen syntinen, mä edelleen tarvin armoa, mä koen edelleen heikkoutta, mutta siitä huolimatta. Ja tätä esimerkiksi Jokisen Seppo, joka pitkään teki terapiatyötä Suomessa, niin hän sanoi, että kutsumuksensa löytäminen ja itsensä löytäminen on yhtäaikainen ja rinnakkainen prosessi. Ihminen, joka löytää kutsumuksensa, löytää itsensä. Ja se vastaa ihan Raamatun sanaa, että me olemme luodut hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltä valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Ja eli ihminen ei löydä tarkoitusta ainaisesta itsekkyydestä, vaikka kuinka hamuaisi. Mutta kun hän alkaa rakastaa, kun hän alkaa löytää aitoja arvoja, hän huomaa, mun elämässäni on merkitys, sillä on tarkoitus. Ja se on valtavan parantavaa.
hoitavaa. Ja se, että voidaan olla niin kuin tukemassa sillä tavalla, että ihminen saa löytää sen, niin se on jotain ihan superia. Tässä nyt vaan muutama. Muutamia tärkeitä pointteja. Ja kun meet niihin sieluhoitotilanteisiin, niin mitä itse ajattelet siitä, että kun on olemassa se hengellinen ulottuvuus ja Jumalan läsnäolo siinä, niin kuulet sen asian, niin onko tullut semmoisia hetkiä, että tästä ei olisi ilman tätä ikään kuin kolmatta osapuolta niin kuin selvitty tai ei olisi lähtenyt avautumaan? Useinkin. Ja sitten täytyy sanoa, että kyllä sellaisiakin hetkiä, että se Jumalan apu on tuntunut tulleen siihen hyvin, hyvin konkreettisesti. Et en sano silti, että aina olisi niin kuin sillä tavalla, että aina tapahtuisi joku ihme tai muu, vaan se voi tapahtua ihan siinä täysin luonnollisessa, inhimillisessä kohtaamisessa ja ihmisyydessä se apu. Mutta siitä huolimatta niin kuin tuntee ja kokee sitä, että Jumala on tässä läsnä. Ja sitten toisinaan siihen liittyy sitten se, että mä nyt vähän aralla mielellä sanon tämän, mutta näin minusta tuntuu, että ihminen saattaa sanoa esimerkiksi jotain sellaista aika pientäkin, että tuli sellainen turvallinen olo esimerkiksi siinä, kun ollaan keskusteltu ja siinä pääpainoisella kuuntelemisella ja sen hänen tilanteensa jakamisella. Mutta sitten myöskin rukouksessa kannetaan asia Jumalan eteen ja sitten hän kuvaa helpotusta ja kuvaa, että tuli turvallinen olo ja jostain syystä aika usein muuten nuo sanat, en tiedä mistä se johtuu, mutta ne on ihan korviin, että ja tuntuu hienolta kuulla se. Ja sitten että ihminen saattaa tulla niin kuin monta kertaa, että muistatko, kun kerroin siitä hirveän pahasta olosta, joka oli joka päivä mukaan. Tiedätkö, se on mennyt pois. Ja sitten tulee vielä pidemmän ajan päästä, se ei ole tullut vieläkään takaisin. Tai semmoisia, se ei niin kuin näy silmään ehkä kauhean isosti, mutta mikä valtava merkitys ihmiselle voi olla. Ja mä siis uskon, hän on edelleen se hyvä paimen, joka sanoo, että haavoittuneet minä tahdon sitoa, heikkoja vahvistaa. Minä sidon murtuneen jalan, minä hoivaan uupunutta. Näin hän sanoo esimerkiksi Hesekielin kirjassa itse. Ja Jeesus sanoi, että hän on juuri tämä hyvä paimen. Ja silloin kun hän on siinä läsnä, niin se on hyvin todellinen ja valtavan arvokas asia. Ja silloin siinä on myös sellaisia mahdollisuuksia, että meillä ihmisillä niin kuin ei olisi mitään keinoa aikaan saada sitä. Ja se, että minusta on niin kuin todella ihanaa, että siihen saa käydä luottaen ja turvaten vapahtajaa. Kyllä. Näitä on hyvä tulla Alajärvelle syventämään näitä, mistä kerroit. Niin tervetuloa ihan jokaiselle Alajärven seurakuntatalolle 19.11. sunnuntaina kello 13 alkaen alkaa Armon parantava voimaseminaari ja sitten kello 17 Majatalon messu, niin tervetuloa sinne ja sinne oot Petri tulossa, niin erittäin paljon tervetuloa Alajärvelle. Kiitos, minä hyvin suurella ilolla tulen. Ja kiitos, ja niin. Niin ja vielä ajattelin sanoa, että jos jollakin kuulijalla ei ole mahdollisuutta, olet hyvin tervetullut mukaan, mutta jos ei ole mahdollisuutta tulla, niin ihan omin sanoinkin voit rukoilla sitä, mitä tässä puhuttiin, että Jeesus tulee ja on sinun sydämessä ja hoitaa ja parantaa. Ja minäkin tältä pieneltä osaltani yhdyn siihen, että hän näin tekee ja antaa sinulle armonsa ja siunauksensa ja uskon. No haluatko vielä johdattaa meidät loppurukoukseen tässä hetkessä? No tehdään niin, joo. Ja rohkaisen, että rukoilet tässä mukana, joka kuuntelet tätä. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saadaan Jeesuksen Kristuksen nimessä rukoilla sinua. Ja kiitos siitä Jeesus, että sinun verelläsi kaikki synnit on sovitettu. Herra, näet tämän lähimmäisen, joka tällä hetkellä myöskin tahtoo yhtyä tähän rukoukseen. Ja sanoo sinulle sydämessään tai kenties äänenkin, että tule Jeesus, on minunkin sydämessä ja armahda minullakin. Ja me yhdymme tähän ja pyydämme. Tule Jeesus, tule pyhässä hengessä ja anna hänen kokea sinun valtava armosi ja anna elävä usko, hoida ja paranna. Ystävä
Jeesuksen nimessä ja veressä. Saat uskoa kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksi. Kiität vaan Jeesusta. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen siunaava osallisuus olkoon sinun kanssasi, nyt, aina ja iankaikkisesti. Aamen. Aamen. Kiitos Petri Välimäki, että olit mukana Kotikirkon kanavalla. No, oli todella ilo ja nähdään. Kiitos vielä Petri Välimäelle haastattelusta. Oli tosi mielenkiintoista kuulla häntä. Ja kertauksen vuoksi vielä, armon parantava voima ja sielun hoidollinen rukous- ja rakentumisseminaari on Alajärvellä 19.11. kello 13 alkaen, eli ensi sunnuntaina Alajärven seurakuntatalolla. Ja siellä siis opettamassa Petri Välimäki. Ja kello 17 Alajärven kirkossa alkaa majataloilta, majatalomessu, jossa puhumassa Petri Välimäki. Eli tervetuloa ensi sunnuntaina Alajärven seurakuntatalolle ja Alajärven kirkkoon. Kello 13 ja kello 17. Tällainen oli tämänkertainen Kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma. Minun nimeni on Panu Valkasilta ja haastattelussa oli Petri Välimäki. Palataan asiaan taas ensi viikon torstaina kello 17, jos luo ja suo. Ja erittäin paljon siunausta aivan jokaiselle. Moikka!